Tervehdys jälleen kerran internetin katselijoille ja tervetuloa maailmankaikkeuden hömppäkanavan suoraan aliavaruuslähetykseen. Täällä tänään sponsorinamme on jälleen Weyland-Yutani Corporation Building Better Worlds ja yksi näistä maailmoista, joita ystävämme ja sponsorimme Weyland-Yutani Corporation rakentaa, on tietenkin kaukaisessa ihmiskunnan asutetun avaruuden laitamilla sijaitseva vankiplaneetta Fiorina 161. Tuttavien kesken 161 Fury. Ja sehän viittaa tietenkin Alien 3 elokuvaan ja sen tapahtumiin. Ja siitähän me aloitimme pelin pelaamisen tuolle Game Boy-järjestelmälle tuossa joitakin kuukausia sitten. Ja sehän on jäänyt meiltä kesken. Siinä me jäimme johonkin kummalliseen ilmastointikäytävään, emmekä löytäneet sieltä tietämme ulos, mutta tällä kertaa meillä on walkthrough-videot, meillä on muutkin tekstit tässä esillä ja lähdemme uudemman kerran selvittämään sitä, että pääsemmekö me ikinä tuosta ikisestä ilmastointikäytäväongelmasta seuraavaan osastoon. Eli pelin nimi on Alien 3 ja se on Game Boylle ja tämähän on tietysti 8. matkustaja Alien-peleihin keskittyvä erikoisohjelma täällä kanavalla. Laitetaan tuosta Game Boyt käyntiin, niin nimittäin tuosta. No niin, ja siihen tulee komea Allun naamari sitten saman tien. Sillä on aina kaunis hymy ja se odottelee meitä siellä mukavasti ja sieltä lähtee myös kovat Gameboy-musiikit käyntiin, jotka olivat tässä pelissä aika hyvät, ihan muistaakseni. Ja mitä vähän hyppelyäkin siellä on ilmassa. Ja meillä pitäisi olla tässä niinku save state, toivottavasti nyt sitten load game most recent. Kokeillaanpa sitä. Tämä most recent on nyt tämmönen, eli et me ei olla kyllä nyt lähelläkään sitä. Meillä on nyt lähelläkään kyllä sitä ilmastointikäytävää, mutta ei se mitään. Meillä nimittäin jäi myös nimittäin semmonen juttu tekemättä, että tässä on meidän nää. Hetkonen, onhan meillä myös noin aseettu. Mitähän me ollaan kaikkea tehty tässä? Eli meillä on aseena tuolla pulssikivääri, joo, eli me löydettiin se. Sitten meillä on kaikki muut aseet. Meillä on kaksi eri avainkorttia, Bishopin pää. Itse asiassa kolme eri avainkorttia ja Bishopin pää ja sitten kartta, mitä me välttämättä ei enää kyllä tarvita. Okei, no ehkä tää on hyvä. Ehkä tää on hyvä aloituskerta. Eli yritetään löytää sitten se ilmastointikäytävä, mihin me jäätiin viimeksi. Missä se mahtoi sitten olla? Katsotaan tuolta. Joo. Eli me aloitetaan täältä sairastuvalta. Ja täällä menee nyt alluja sitten joka puolella. Me voidaan nyt räiskiä niitä, koska meillä on hienot pulssikiväärit sun muut. Mutta me jäätiin johonkin mestaan. Katsotaan noita karttoja nyt sitten vielä. Miltä ne mahtoi näyttää, koska tää on melkoinen sokkelo tää Fiorina 161. Eli me ollaan nytten missäs kohtaa? Katsotaan ne tonne systeemeihin, niin me nähdään. Tässä pelissä on myös sisäinen kartta, mutta se ei ole niin sanotaanko käytännöllinen. Okei, eli Air Duct B tulee tuolta. Ja Air Duct C on varmaan se, mihin meidän pitäisi päästä. Joo, eli silloin meidän pitää mennä tuon Air Duct B:n läpi sinne. Niin me päästään oikeaan osoitteeseen. Eli mennään takaisin tänne päin.
Vai tuolla Airduct B, menepä sinne. Ja täällä on niinku, täällä pitää tehdä tällaista ihme leikkiä näiden kanssa. Eli olisikohan tää nyt sitten ollut, toi pitää ottaa pois päältä. Ja mitäs sitten? Joo, siitä läpi. Täällä on myös näitä isoja alluja nyt sitten liikenteessä. Mutta toi on se, mihin meidän pitää mennä nyt. Ja tää oli se, mikä tuotti meille tosi paljon vaikeuksia, koska niin kun tässä oli hirveästi liikkuvia osia ja me ei niin kun tajuttu millään, että millähän tämän pitäisi oikein nyt saada tehdyksi. Nyt meillä on tässä ihan vieressä video, joka näyttää sen tehtävän, niin katsotaan mitä se tekee tässä hommassa. Ensimmäisenä se laittaa ton napin pois päältä. Okei. Nappi on pois. Eli off-asennossa, kuten tuolla alakerrassa näkyy. Sitten se käy täällä alakerrassa painamassa tämän napin pois päältä. Naps. Okei. Okay. Se menee ihan tonne ylös ja lähtee sieltä sitten painamaan yhden napin pois, joka on tämä. Toivon, että ei tarvitse tehdä kovin monta kertaa tässä näin, koska tämä logiikka on aika monimutkainen tässä putselessa. Okei, sitten se menee niinku alas. Joo, ja sitten se käy laittamassa tämän takaisin päälle, tämän napin. Eli se otti nyt jonkun sieltä sitten takaisin. Ei, se oli muuten väärin. Se kävi itse tekemässä sen, ja se oli väärin. Eli tosta ei pidä painaa, vaan se pitää offilla. Okei. Okay. Kääntää siis täällä tän ylhäällä liikkuvan. Ei voi olla totta. Se meni silti pieleen, vaikka mä seurasin näitä ohjeita. Ai, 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 ai. This is Ripley, last survivor. Rest surviving member of the Nostromo signing off. Eli tää on game over screen, se näyttää tältä tässä pelissä. Olipas mälsää. Kokeillaan uudelleen, eli most recent. Nyt me ollaan taas täällä näin ja meidän pitää nyt sitten taas tehdä tää sama homma uudelleen, eli toi pois päältä. Ja tosta me päästään tänne. Pirullinen peli. Pitäneen varmaan tallentaa tuohon ton alkuun ton ilmastointikäytävän, ettei tarvitse tehdä totakin heti uudelleen. Eli seivataan tähän peli. Vaikka tuohon kakkoslottiin. Okei. Okay. Nyt jos me mennään tänne näin. Toi on puhalluksella. Nyt jos me tehdään näin, niin se imee, mutta meidän pitää äkkiä mennä siitä ohi ennen kuin se imasee meidät tohon ja sit käy noin. Okei, me muistetaan nyt tää homma. Eli shift 2. Niinku F2. Okei, no niin meidän pitää tehdä uudelleen toi homma. Eli me painettiin tuolta nappia. Me painettiin tätä nappia. Siis pitää mennä tuonne ylös painamaan vielä yhtä nappia. Joka oli tämä nappi. Okei, nyt mennään tuonne ylös ja ei törmätä tuohon ilmastointikanavaan tällä kertaa. Koitetaan mennä nopeasti ohi siitä. Joo, ja kun se on nyt vielä puhalluksella. Nyt se on imulla.
From Blow to Suck. Okei, nyt me ollaan täällä. Nyt voidaan tallentaa tässä vaiheessa, hitto viekään. Save game. Ja mitäs sitten seuraavaksi pitää painaa? Eli siis se painaa tätä nappia täältä, joka sitten laittaa jotenkin tuon takaisin puhallukselle. Ja mitä? This time you're not so lucky, nobody finds you. Mitä nyt tapahtui? Millä perusteella näin tapahtui? Siis kuoliko nyt jotenkin kaikki noi vangit? Enkö mä pystynyt pelastamaan niitä ajoissa? Vai mikäs tässä nyt sitten oli tällä kertaa tämän syynä, tämän niin kuin kuolemisen? Hetkonen nyt, load game. Price on 0, mutta siis... Hetkonen nyt. Tästä kartasta nimittäin näkyy, että... P18. Prisoners ei pitäisi olla vielä 18 elossa, eli sen ei pitäisi nyt olla se syy, miksi tämä homma loppuu. Se on yksi niinku syy, miksi tämä peli voi päättyä. Mutta... Ja aikaa pitäisi olla 1.56 seuraavaan niin kuin allujen tuloon. Eli mitäs tässä nyt tapahtuu? Kävelinkö me johonkin sähkökaapeliin vai mitä? Mikä tähän nyt on syynä? Niin joo, mä kävelin varmaan tohon sähkökaapeliin itse asiassa, joka näkyy tossa noin. Eli täällä on tämmösiä avoimia sähköjuttuja, mihin ei niinku pitäisi koskea. Niin siitä varmaan tulee vaan se kuolema sitten. Ja nyt sitten tää kaveri menee tänne. Ja sieltä tuli taas kuolema. Voi helvetti tätä. Tää on kyllä pirullisin taas niinku ilmastointikäytö, mihinkä ollaan jouduttu. Joo, ja nyt tuolta tulee se kuolema. Helvetti viekään. Eli vielä uusi yritys. Tosta painetaan nappia. Tosta vältetään sähköä. Tosta painetaan nappia. Nyt me päästään tänne. Mitä iloa tänne pääsemisestä on? Niin me voidaan kävellä tämän yli, mikä on nyt niinku sammutettu, toi tuuletin. Okei, tallennetaan siihen. Ja sitten jatketaan matkaa tänne, missä on tämmönen namiska. Painettiinko me nyt sitä vai ei? Voi herranjestas. Joo, ilmeisesti se pitää olla on-asennossa ja sitten tosta pääsee niinku jatkamaan tänne. Joo, nyt me ollaan näin pitkällä. Me ollaan näin pitkällä, kyllä me päästään tästä vielä, tästä helvetillisestä sokkelosta eroon. Katsotaan nyt sitten. Pitää painaa täältä seuraava nappi. Onko se näin yksinkertaista? Joo. Ja tota se ei ilmeisesti painanut, vaan se jatkaa täältä. Jatkaa täältä tänne. Ja tuolla on jotain niin kuin maassa.
Se on flamethrowerille niin kuin vissiin panoksia. Fuel refill stored. Okei, kiva. No nyt meillä on fuel refill, vaikka meillä ei taida vielä olla tota flamethroweria, eli liekin heitintä. Sitten se pääsee tuolta vihdoin kävelemään ulos täältä. Eli kun me mennään tänne näin, niin... Halleluja, halleluja, me päästiin ulos tuolta. Ai ai, nyt äkkiä tallennus tähän paikkaan. Huhhuh. Okei, ja mitähän täällä nyt sitten olisi tarkoitus tehdä? Meidän piti saada se... Niin kuin... Flamethroweri jostain. Löytyyköhän se täältä sitten? Ei voi olla totta. Täältä tulee heti seuraava sokkelo sitten vastaan. Ja mitäs sitten? Mitäs sitten? Jos me painetaan tosta, niin kuollaanko me taas? Kuollaanko me taas? Kumpaan suuntaan tää puhaltaa tää systeemi? Se pyörii nyt niin kuin vastapäivään. Niin se silloin se puhaltaa näköjään alaspäin. Entäs toi sitten? Okei, toi imee nyt. Ja imee edelleen. Ah, your mission is over. Voi jesta sentään. Pääseekö täältä jotenkin eri kautta? Okei, toi puhaltaa. Se imee... Nobody finds you. Okei, okei. Mitäs taas sanoo täällä sitten tää walkthrough? Mitä kaveri tekee omalla pelikerrallaan? Hetkonen. Tonne ei muuten ole muuten pakko mennäkään itse asiassa. Eli mennäänpäs takaisinpäin. Eli häivytään helvettiin täältä ikävästä sokkelosta ja jatketaankin tohon suuntaan. Siis täällä näyttäisi olevan tota... Niin siis tämähän ei ollutkaan seinä, vaan tämähän on tää tämmönen... Onks tää se semmonen mäntä, millä sen kuningattaren voi sitten houkutella johonkin niin kun ansaan kenties. Koska meidän tehtävä olisi nyt löytää se flamethrower ja sillä tuhota kaikki alienien munat ennen kuin niistä kuoriutuu seuraava sukupolvi. Tästä täällä on joku tapettu, mutta täällä on joku esine myös. Puukko. No sille ei kyllä tee mitään. Mä en rupea noita alluja kuitenkaan puukottamaan. Ja edellisellekin on selvästi tapahtunut huonosti, joka on sitä yrittänyt. Se on vedetty tuollaiseen ilmastointikäytävään ja paloteltu tai jotain. Täältä löytyisi just näitä munia, mutta me ei voida tuhota niitä ennen kuin meillä on flamethroweri. Mitäs muuta täältä löytyy? Mikäs laite tää? Inventory full. Kiusallisen pieni inventaario myös. Base map. Eli tää on nyt niinku mikä? Toolkit. Mihin mehän me tätä toolkittia tarvittiin? Pitääks meidän tällä toolkitilla korjata mahdollisesti se?
Miksi tää pörisee tälleen oudosti tää emulaattori? Pitääks mä tällä tulkitilla mahdollisesti korjata se avaruusalus vai korjata toi Bishopin pää sillä vai mitä, mikähän homma tässä nyt oikein on? Katsotaan tuolta mitä meille sanotaan tulkitista. Joo, once Bishop is repaired with the toolkit, he can help Ripley pilot the EEV. Eli... Eli... Ensin meidän pitää equipata toi toolkitti, okei. Okay. Se on nyt equipped. Sitten... Equip Bishop Synthetic. Joo. Tuntuu, että toi ei nyt kyllä tehnyt yhtään mitään. Eli toolkit. Mulla on nyt toolkitti kädessä, joo. Sitten... Nyt mulla on equipattuna Bishoppi. Ei se kyllä tee yhtään mitään. No, ehkä se pitää tehdä sit vasta myöhemmin, sit siinä vaiheessa, kun nämä kaikki muut hommat on tehty. Eli meillä on nyt kuitenkin on noi tarvittavat välineet sen asian tekemiseen, eli sen ei pitäisi olla nyt ongelma sitten, mutta nyt pitäisi olla sitten vaan, no luen kiitos, ei sentään tossa tipahtanut tuonne tyhjyyteen, tai laavaan, tai siis kulaan metalliin, tai mitä toi nyt sitten haluaa esittääkään. Tämähän on metallin jalostamo tai semmonen mesta, eli jotain sellaista siinä oli kysymykset. Mutta nyt meidän pitäisi tosi todellakin tietää vaan se, että missähän se flamethrower nyt sitten mahtaa oikein olla. Katsotaan, löytyykö meidän, onko meidän kartoissa joku selvitys. Eli... Oli vähän oletus, että se olisi ollut tässä kohdassa, mutta sitten näköjään näkyy löytynyt myöskään täältä. Hitto vieköön. Katsotaan nyt sitten vielä täältä, että lukeeko täällä flamethrowerista jotain. Surface level air duct 2, level 1, air duct 1, level 2. Eli mikä on surface level? Miten me sinne päästi? No, tuli jutut otettiin sieltä. Onks mulla sitä vielä sitä, siis... Onks toi flamethroweri? Perkele, sehän on flamethroweri, eli meillähän on kaikki nää. Okei, no sittenhän homma on hanskassa, eli nyt meillä on niin kuin kaikki nämä jutut, mitä me tarvitaan tämän pelin läpäsemiseksi.
Eli nyt meidän pitäisi vaan käydä liekittämässä noin munat joka paikassa, missä me törmätään niihin. Okei, erittäin selkeä juttu. Eli täällä oli vissiin eka pesä, mikä me löydettiin. Eikö täällä oli taas lisää vaan näitä helvetin juttuja. Oliko se pesä oli jossain muualla täällä? Ei ollut tuolla. Okei, täältä löytyy yksi tommonen pesä. Ja nyt me pystytään liekittämään noin. No ei, en näköjään halua kuolla noin facehookerit ollenkaan. Tuohon kokeillaan tätä sen sijaan sit. Tuolla joku vanki hiippailee vaan ihan chillisti tuolla. Taisi itse telottaa sen nyt sitten vielä kaupan päälle. Okei. Okay. Näitä hukkereita tulee vaan. Niitä ei vissiin kannata sitten jäädä räiskimään tänne loputtomasti. Kannattaa vaan tehdä tää liekitys ja häipyä täältä. Mitäs täältä löytyy sitten? Mikä tää on? Sitä vielä joku ase. Mikä tätä emulaattoria oikein vaivaa? Haluaisiko tää kenties kertoa? Mitä Smart Gunninkin löytyy täältä? No sehän on kova. Sehän on kova. No joo, no nythän tää on niinku joku kontra tai jotain. Erittäin kova. Toisessa kädessä Bishopin irtopää ja toisessa kädessä Smart Gun, niin eihän tässä nyt oo sitten enää huolen häivää. Nyt on sitten ongelmana vaan se, että meidän pitää löytää kaikkialta ympäri tätä peliä noin munat. Ja täällä oli umpikuja, eli meidän pitää palata nyt sitten läpi sen toisen sen ärsyttävän. Ärsyttävän air ductin ja nyt jotenkin toivoa, että me löydetään sitten reitti takaisinpäin. Eikö tää ole vieläkin eri air ducti? Oli täällä se alkuperäinen air ducti. Okei, ja tää on nyt kuoleman pesäke kyllä nyt sitten taas. Save game. Katsotaas nyt sitten, että mitähän tää kartta haluais meidän sen tekevän. Osattaisko me lukea sitä mitenkään? Eli se haluaa, että me painetaan näitä molempia nappeja. Mennään siitä äkkiä alas, joo. Tallennetaan taas välissä. Koska tossakin oli jo kuolema lähellä. Sitten painetaan tosta napista. Sitten menee toi kiinni. Sitten sit äkkiä tänne. Joo, ja toi on nyt puhalluksella, luojan kiitos. Ja nyt me päästään sitten tänne. Okei, okay, nice. Ja nyt sitten meidän pitää löytää se seuraava pesä jostain. Ja sehän on sitten... Ootas, missä se täältä löytyy nyt sitten. Me ollaan nyt... niin tällä
Tässä ei näytä olevan tässä kentässä yhtään pääsyä sinne, eli jatketaan tuonne Erdakt B:hen sitten. Oho, se meni ihan riakaleeksi. No niin, ja tässä pitäisi taas päätellä, että mitenhän nämä hommat menee, missä on välitön kuolema ja missä ei. Toi on puhalluksella toi juttu, eli pystynkö mä laittaa sen täältä pois päältä? En. Mutta tää on nyt kiinni, eli mä voin tästä mennä kävellä nyt sitten. Toivottavasti oikeaan suuntaan, yes. Hyvä. Okei, nyt me ollaan täällä osastolla, niin katsotaan nyt sitten tätä osastoa, että... Täällä on 2 alien nestiä, 3kin. Ei kun 2, joo. Okei. Eka löytyy täältä, kun mennään. Nyt pitää taas ottaa sitä flamethroweri. Sillä kill it with fire. Vanha hyvä taktiikka. Jatkuuks tää vielä tänne? Joo, täällä on vielä ainakin muutama muna. That does that. Nyt tulaspas nyt sieltä. Noniin. Okei, sit täällä on toinen vielä. Ne on vaarallisia noi facehookeritkin. Ne osaa jotenkin ikävää jälkeä tehdä kyllä. No niin, just tolleen siinä käy. Nyt mulla on nää puolet terveydestä jäljellä ja jos mä kuolen, niin sit mä kuolen. Et se on huono jutsko. Pitää kiertää täältä ylhäältä tonne toiseen pesään. Tää on vähän niinku tuholaistorjunta meininkiä nyt. Et täällä on tämmönen infestaatio, joka pitää käydä. Hoitelemassa. Ja nyt mun pitäisi sitten löytää oikea avainkortti tohon oveen. Ja se ei ollut ilmeisesti toi. Need keycard 2. Onkohan se tää? Jep, se oli oikee. Ja täällä on alien nest. Nyt hetkonen, tämähän on tyhjä. Mä oon ehkä sit käynyt hoitelemassa jo edellisessä pelissä nää, tai edellisellä pelikerralla nää. Okei, eli nyt meillä pitäisi olla enää siis yksi varmaan alien nest silloin hoidettavissa, koska tuolla oli 4. Me ollaan nyt hoideltu 1, 2 ja 4, eli missä se on sitten 3? Where do we find alien nest number 3? Niitä on myös 5, eli meillä on ainakin 2 vielä hoitella. Ai, näköjään me joudutaan kävelemään yhden tollasen. Me joudutaan palaamaan sinne. Kuitenkin sinne. Me äsken lähdettiin, eli meidän olisi pitänyt kuitenkin varmaan siellä sitten vielä viettää aikaa. Mutta missä on numero 3? Näköjään Airduct D:stä pääsee sinne, eli missä se on sitten? Se on Airduct.
On tämmönen, ja sinne pääsee taas surfasesta. Okei, mitenkäs me päästiin surfaseen? Vitsi, tää on kyllä, tää on mahtava sokkelo kyllä. Tää on surfase, sinne pääsee AirDock A:n kautta. Okei, miten me päästään AirDock A:han? Helvetti vieköön. AirDock A. Eli on taas semmonen kuin level 1, mistä sinne pääsee. Ja level 1hän on sitten tämmönen. Eli se on se, millä me nyt ollaan. Eli me ollaan ihan sen vieressä itse asiassa, joo. Okei, hienoa, mahtavaa. Onneksi on kartat, hitto viekään. Muuten täällä pyörittäisi ikuisesti. Eli, eikö hetkonen nyt? Ei. Mitä tässä nyt tapahtuu? Siis tuoltahan tuli vaan toi Alienien Nest. Ei, kun se onkin tuossa alempana. Joo. Se on täällä. Täällä on samanlainen ovi. Mut siihen tarvitaan sitten eri avaimen myös tottakai. Too close to door. Tää kova. Yes. Okei, sillä me päästiin nyt AirDock A:han. Hyvä. Muistaaks kuka enää, mihin meidän piti mennä? Meidän piti mennä surfaseen, eli toivottavasti se nyt sitten olisi jossain täällä. Täällä päin. Okei. Päästy taas pikkasen pidemmälle. Mikäs seuraavaksi meidät tappaa täällä? Se on varmaan toi sitten. Lähtisiköhän se jollain napilla pois? Toi oli väärä nappi varmaan. Olisiko tää oikea nappi? Okei. Okei, erinomaista. No niin, nyt ollaan täällä. Sitten ollaan ne taas tähän näin ja nyt meidän pitäisi löytää täältä sitten se seuraava AirDock. Mistä se löytyy? Katsotaas. Surface. AirDock D löytyy nyt eri suunnasta. Joo, tosta pääsee nyt ulos. Me ei haluta, siellä ulkona on se avaruusalus, millä päästään karkuun täältä. Hieman eri tavalla kuin mitä tuossa alkuperäisessä elokuvassa tapahtuu, mutta täältä me löydetään. Oh, holy shit! Siellähän on iso allu. Big allu. No, antaa sen käppäillä siellä. Meidän pitää vaan päästä nyt taas eri avainkortilla läpi. Okei, nyt me ollaan AirDock D:ssä ja mitenkäs me päästään tää sitten läpi on sillä tavalla, että tosta pitää laittaa napista. Tää pitää laittaa pois päältä. Pitää mennä tänne. Sitten tosta navista pitää painaa sitten takaisin päin koko matka. Sitten
Sitten toi tosta napista vielä painettava ja sitten me päästään. Okei, ja tää on Alien Nest 3. Täältä nyt sitten liekitys käyntiin. Ja voisit sä auttaa kaveri vähän sen. Mitä? Mitä? Mä menetin nyt kaiken terveyteni, mutta mä oon silti elossa. Nyt mä kuolen ihan seuraavasti iskusta. Mulla ei ole mitään terveyslaukkujakaan täällä. Voi vitsit. Pitäisikö tallentaa eri paikkaan nyt, jos mä kuolen saman tien, niin sit se ei ole hyvä. Huukkeri tuli ja hukkas. Hugged to death. Kuoliaaksi halailu. Siis toi munako mut tappo. Onks se niin, että jos mä kävelen päin tota munaa, niin se on niinku kuolema myös. Okei, kokeillaas ladata tota eri save nyt sit kuitenkin. Jaha, moi. Se on hyvä tässä, että noi allut, niitä voi väistää silleen, että menee vaan eri niin kuin, menee vaan ruudun ulkopuolella, niin sitten ne allut ei enää seuraa sua. Mut nyt käykin sitten huonommin, jos se on mun kanssa tossa samassa ruudussa. Eli mistäs me päästiin sisälle tonne? Tällä napilla vai? Äkkiä karkuu. Okei. Eli uudelleen tää pitää nyt käydä tekemässä. Muistankohan mä nyt jo ulkoa, mitä tässä piti tehdä. Toi piti painaa. Piti mennä tänne. Tota piti painaa. Ja piti painaa vielä tota. Okei, nyt tallennetaan tähän, nyt me päästään tonne Alien Nest, mikäs tää nyt oli, kolmoseen, ja nyt ei sitten tällä kertaa törmäillä kenenkään muniin, niin ei tuu mitään ongelmia kenellekään. Kun nauttii 20 alienin munaa päivässä, niin saa posket punaa, no niin. Kun nauttii päivässä 20 alienin munaa. Ei vitsi, kyllä tästä ei saa posket punaa, vaan tästä saa jotain ihan muuta. Ai. Mä taas kärsin ihan huolella tossa äsken. Näitä pitäisi yrittää kunnolla väistellä niinku. Noni. Nyt. Lopettakaas nyt ilmaantuminen sieltä ja antakaa mun nyt tehdä munakasta täällä. Ei, mä kävelin taas sitä helvetin munaa päin ja kuolin siihen. Voi piru vieköön. Vielä uusi yritys. Okei, nyt äkkiä flamethrower. Äkkiä vaihto. Noniin. Nyt ei kävellä munaa päin, vaan liekitetään sitä. Yes. Äkkiä taas vaihto. Ai, älkää purko mua. Nyt onks täällä vielä? Täällä on vielä yksi muna. Flamethrower. Yes. Ja nyt sitten smart gun, ja nyt mä tallennan tässä vaiheessa, niin nyt tää pesä on puhdistettu. Ja tossa olisi joku esinäkki. Yes, se on tommonen lääkärilaukku, mutta mä en voi ottaa sitä.
pitää vaihtaa nyt toi pois kädestä ja toi takas käteen ja sitten mun pitää käyttää se. No niin, nyt se on käytetty. Nyt mä voin ottaa taas tuolta maasta sitten on avainkortin. Koska täällä on niin pienet taskut, niin tämän pitää hylätä välistä joku. Okei, no nyt mulla on terveyttä enemmän kuin mitä äsken ja tota... hommat hoidossa. Tää oli siis numero 3 ja nyt mun pitäis päästä pois täältä vielä kuolematta. Täällä on vaan alienit ja ukkelit kävelee rivissä täällä. Eli nyt mun pitäis löytää Alien Nest. Itsi impulat. Mikä Alien Nest 4 ja 5 vai vielä? Jos tää oli 3. Okei. Alien Nest 5 on tuolla. Missä on Alien Nest 4? Alien Nest 4 oli tuolla. Joo, se oli siellä mistä me lähdettiin. Tuolla Toxic Waste-osastolla. Mä kävinkö mä jotain hoitelemassa sen? Hitto vielä, kun tää on niin suuri sokkelo, niin mä en enää muista. Mä en enää edes muista näitä mestoja, missä mä oon käynyt jo tässä, ees tässä lähetyksessä. Ai. Eiks mä aloittanut Alien Nest 4? Mä kävin hoitamassa noin, eli onks nyt Alien Nest 5 vaan enää? Se, mikä meidän pitää hoitaa. Hetkonen nyt. Ja sinne pääsi tuolta surfasesta. Niinkö? Ei. Me päästiin tänne surfasesta. No, oli miten oli. Meidän pitää päästä tohon... Joo, meidän pitää päästä sinne, kuitenkin sinne äskeiseen paikkaan, niin kuin missä me äsken tseikkailtiin. Eli nyt meidän pitää päästä täältä hittoon ja päästä sinne, niin... ja niinhän sinne sitten käy taas, että sieltä tulee välittömästi taas kuolema. Jeesus tätä. Onneksi tässä ei näköjään voi tappaa noita kavereitaan, että se on ainakin hyvä puoli tässä näin, mutta... Nää kaverit voi kuolla noihin alluihin, ja kun näitä kavereita ei enää ole, niin sitten tää peli on ohi, eli niitä pitää suojella silleen. No niin, ja taas tallennus tässä, ennen kuin me silppuunutaan tonne juttuun. Ja tosta pitää painaa toi pois päältä, joo. Pitääköhän toikin painaa, vai mitähän tossa nyt sitten tapahtuu? Toi on niin kova puhallus, että me ei pystytä jatkamaan ollenkaan. Okei. Okay. Niin kun tossa ei ton kokonaan pois päältä. Okei, okay, selvä. Mitähän sitten tässä piti tehdä? Voi näyttää vaaralliselta. Okei, tosta me saatiin vaan toi puhaltamaan. Tehtiinköhän me nyt joku ratkaisevan laatuinen virhe jälleen kerran tässä? Ei, me päästiin läpi tästä. Okei, nyt me ollaan täällä. Katsotaas, miten täältä pääsee nyt sit jatkamaan tätä hommaa. Eli tää on level... Mikähän tää? Level 2 vai 3? Niin tää on tää surfase. Surfase, niin tää oli surfase. Joo, missä on tää helvetin iso öllimölli täällä. Näinhän se oli. Äläs nyt öllimölli tule sieltä. Kato, se mölli muuttuu tollaiseksi tavalliseksi ukkeliksi. Se ei onneksi kovin vaarallinen, kun sitä pääsee juoksemaan tolleen karkuun. Mut tota hetkonen, mihinkäs suuntaan täältä surfasesta pääsi?
Tuolla ei ole mitään. Tuolla oli Erdagd, eli ainoa keino täältä päästä karkuun on juurikin tämä suunta. No niin, ja täällä näyttää taas mukavan kuolettavalta kaikki. Olisikohan tuolla napilla joku tää pois päältä? Joo, okei. Okay. Toi pitäisi nyt varmaan saada pois päältä toi pyörimästä, mutta tässä on kolme eri nappia. Ja jos mä painan väärää nappia, niin luultavasti toi, mikä nyt ei pyöri, niin käynnistyy ja silppuaa mut palasiksi. Koska tää on reilu peli, tää on niinku todella reilu. Kokeillaan, olisiko se noin yksinkertainen. Ei ollu. Okei. Okay. Olisiko tää? Ei. Olisiko tää? Ei. Hetkonen nytten. Eikö nyt se pysähtyy muuten tuolla myös? Joo, eli kyllä se oli toi sittenkin oikea ratkaisu. Helvetti, helvetti. Jumalauta tätä peliä. Eli tästä painetaan. Ja sitten painetaan vielä tästä varmuuden vuoksi. No niin. Okei, okay, okei. Okay. Ja niin, ja... Tulepas nyt sieltä sitten sinäkin pikkuruinen otu öttiäinen. Nyt me ollaan sitten täällä ja tuolta me käytiin putsaamassa toi allupesä. Nyt tähän tarvii taas eri avainkortin. Ja mihinkäs me sitten oikein päästään? No niin, nyt mä vaihdoin ihan väärät kartatkin vielä. Eli kysymyksessä, onko tää nyt levellä? Tähän level, tää on level 3 vai 2? Vai 1? Tää on level 1. Jaha, ja nyt soi taas puhelinkin. En voi siihen vastata. Ai, ja se soi vielä jossain muualla. Kun on tähläys taas. Mutta Erdagd B olisi varmaan nyt sitten meille se oikea ratkaisu. Ja se löytyy täältä. Ja nyt taas sitten tallennetaan. Ennen kuin silppuunnutaan, otetaan tuolta toi pois päältä. Ja nyt meidän pitäisi siis päästä, me ollaan nyt levellä. Mikäs leveli tää nyt sitten? Level 2, niin täältä meidän pitäisi päästä Erdagd C:hen varmaan sitten seuraava. Voi. Ei ole helpoksi tehty tätä suunnistamista täällä. Ja tähän tarvitaan eri avainkortin, niin olisikohan se toi? Ei ollut, olisikohan se toi. Joo, tää oli tää kaikista mulkkumaisin niinku Erdukti, mihin me jäätiin jumiin viime kerralla ihan huolella. Joka me äsken kyllä ymmärrettiin, että miten me saatiin se tehtyä, mutta nyt onkin sitten vaikea enää muistaa, että mitenhän se mahtoi mennä. Katsotaan nyt vielä uudelleen sitten tää läpipeluu tästäkin. Joo, eli ensimmäisenä nappi.
kiitti siitä. Sitten se oli, että nappi tosta vissiinkin. Joo. Nyt täällä soi taas puhelimet joka suunnassa. Voi hitto vieköön, että nyt kyllä taas kaikki menee just nappiin. Joo, toi oli se juttu. Sitten meidän pitää mennä takaisinpäin. Ja nyt täällä oli sitten se vaarallinen kuoleman paikka, eli nyt pitää mennä sitten äkkiä tosta vissiin. Ei. Piti painaa täältä tää ensin imulla ja sit äkkiä tosta. Just noin. Ja mitäs sitten meidän pitää tehdä? Pitikö meidän tosta vielä painaa joku päälle tai pois? Ei ole toiminut noin. Oli liian loogista. Eli meidän piti painaa tosta vissiin ja sitten mennä... Mitä, takaisinpäin? Ei. Eikö me kuolla myös täällä suunnassa? Kuollaan. Eli mitenkäs helvetissä tää homma nyt taas piti hoitaa? Siis tästä pitää painaa. Ja sit tää on kääntynyt tähän suuntaan, okei. Okay. Sit taas tästä suunnasta pitää painaa. Pitää mennä tähän suuntaan. Siis miten tää logiikka olisi pitänyt niinku arvata ilman niinku näitä ohjeita? Sitä mä en taas niinku ymmärrä, että niinku vanhoissa peleissä tää logiikan niinku puute on kyllä hienoinen ongelma. Mitähän nyt sitten? Joko täältä nyt pääsis hittoon? Onko täällä vielä jotain niinku? Siis nähtävästi tonne pystyy nyt kuitenkin kävelemään. Joo. Joo, ja tuolta pääsee ulos. Okei. Nyt meidän pitää mennä Alien Nest vielä yksi tieltä. Käydä hakemassa, niinkö? Käytiinkö me putsaamassa se yksi Alien Nest vai ei? Mennään katsomaan nyt vielä. Käytiinhän me, eli tää on tyhjä, eikö niin? Mun mielestä toi piti olla tyhjä. Joo, täällä ei oo mitään, eli me voidaan ladata toi aikaisempi save ja mennä sitä kautta. Eli nyt me voidaan mennä sitten... Meidän pitää etsiä se viimeinen air ducti täältä ja sitten me löydetään viimeinen allujen pesä. Ja air duct C:stä me tultiin, eikö niin? Air duct B on just toi, mikä on tossa noin. Eli mennään sinne nyt sitten seuraavaksi. Joo, ja täältä löytyy tää tämmönen mesta.
Ja nyt tää olisi sitten, tämän kun me selvitetään, niin sit me ollaan niin kuin jo voiton puolella. Tää on nyt sitten semmonen kuin Air Duct E. Okei. Tosta ilmeisesti ei pidä painaa. Eikä tostakaan. Vaan pitää mennä tälle ja ai, se oli lähellä taas. Tosta taas pitää painaa, niin silloin ton suunta vaihtuu. Mikäs tää sitten on? Täältä saisi lääkärilaukun, mut me ei nyt ehkä tarvita sitä kuitenkaan. Joo. Ja sit me ollaan jo... Mitä helvettiä? Ah, your mission is over. Your mission is always over. Eli... Missä me nyt taas tehtiin väärin? Noista ei paineta. No nyt... Jeesus. Vaarallista hommaa tää ilmastointikäytävissä heiluminen. Tosta painetaan. Nyt on pitäisi niinku muuttaa se suunta. Mutta eihän se sitä muuta. Eli olisiko se pitänyt niinku jättää painamatta pikemminkin tosta? Ois. Eli tää ohje oli vielä väärin. Tai siis mä seurasin... Ehkä mä seurasin väärää ohjetta, koska tässä on sekä edestakaisin nää... Huhuhuhuhuhuh. En mä enää tiedä mitä ohjetta mä seuraan, mutta okei, nyt mä pääsin tänne. Tää on viimeinen alienien pesä ja nyt mä otan tosta flamethrowerit ja liekitetään nää. Nice. Tosta saa nyt sitten lisää panoksia vielä sitten. Okei, nyt ellen mä ole laskenut väärin, niin näiden pitäisi olla nyt sitten hoidettu näiden pesien. Eli näiden ei pitäisi enää sitten niinku regeneroitua noiden allujen. Nyt sitten mitä seuraavaksi pitäisi ilmeisesti tehdä on johtaa se kuningatar-allu tonne kuolemaansa. Ja siinä on vähän niin kuin toi Alien kolmosen niin kuin toi meininki. Eli siinä niin kuin pitää houkutella se allu sellaiseen juttuun, joka työntää sen sitten tonne niin kuin mestaan, missä se sitten delaa. Eli mistäs me päästiin nyt sitten sinne? Meidän pitää etsiä se Queen, vai pitäis meidän erikseen niinku käydä tappamassa vielä ne kaikki allut? Ilmeisesti, eli hetkonen nyt sitten. Pitäis meidän niinku kiertää tää nää kaikki vielä uudelleen? Voi ei. Eli... Niin nyt meillä ei ole sitä karttaakaan. Nyt meillä ei ole sitä karttaakaan enää missään niinku. Missä nimittäin näkyy niiden allujen numerot. Et kuinka paljon niitä alluja on täällä olemassa. Me päästään nyt keltaista nuolta seuraamalla. Painetaan tosta napista. Mikäs tää on?
Tää oli tää lääkärin laukku. On tosi järjestettävä, että se on kolme avainkorttia ja sitten kaksi tällaista niin kun, tarpeellista itemiä. Ja sitten vielä se kartta erikseen. Eli mä en voi kantaa niitä kaikkia mukana, niin mun on pakko aina joku jättää jonnekin. Tuolla joku juoksee hädissä, olisikohan se nähnyt Allun jossain. Ei täällä enää näy Alluja missään. Tuolla on nimittäin se kartta, mihin me jätettiin se tänne näin. Pitäisikö meidän katsoa nyt kumminkin sitä sitten? Se sanoo, että eguja on nolla. Joo, hyvä. Nolla munaa. Huggereita vai onks nää humaneita? Nää on varmaan huggereita. Onko nyt kuitenkin vielä 58 jossain? Koska P on varmaan niinku prisoners. Prisoners on 14. Ja näitä alien ykkösiä ja alien kakkosia, eli eri kokoisia alieneita olisi vielä noin paljon. Eli tarkoittaako tämä, että mun pitäisi käydä räiskimässä kaikki nämä hengiltä tässä kategoriassa ennen kuin tää on niinku, ennen kuin mä voin tehdä sen queenin? Mun sinun pitäisi löytää ne jostain, eli missäköhän ne sitten oikein on? Pitääks mun vaan kävellä näitä leveleitä läpi niin kauan, että me löydän ne kaikki allut? Täällä ei näytä olevan enää ketään. Tää vaikuttaa olevan ihan tyhjä. Ja tähän sen queenin pitäisi jotenkin ilmestyä myös. Oliks tuolla joku? Niin ei se enää siellä ole, koska ne tulee aina tonne ulkopuolelle. Mun pitäisi houkutella sitten tähän ilmeisesti ja sitten se niinku työntyy tälleen tälleen näin, tänne näin. Sitten tässä kohtaa se työntyisi tänne niin kuin sulaan metalliin ja kuolisi sinne. Mutta ilmeisesti se queeni ei ilmannu tänne niin kauan kuin täällä on näitä sen kavereita jossain muualla. Täällä piti olla vielä semmonen iso öllimölli allukin jossain noin. Voi ei. Voi. Nyt ollaan taas täällä. Mitenhän tästä pääsi nyt sitten pois? C. Katsotaas nyt sitten. Nää napit piti painaa. Ja sitten mennään taas silppuriin, joo. Tuosta pitää vaan mennä tolleen nopeasti. Ja sitten toi. Ei sinne. No nyt mä voin katsoa karttaa, mutta siitä ei ole mitään apua. Eiku hetken, nyt mä pääsinkin tänne. Mitä ihmettä? Nyt mä oon ihan sekasin. Nyt mä en tiedä kumpaan suuntaan toikin puhaltaa. Tappaaks toi meet seuraavaksi? Tappaahan se. Voi vitsi tätä sokkeloa. Naps. Naps. Mm.
Okei. Okay. Nyt päästiin sieltä. Ja täällä on nyt alluja, eli näin meidän pitää käydä vaan niinku räimimässä. Mut mä muuten jätin sen korjaussarjan sit kuitenkin sinne. No, meidän pitää vaan muistaa käydä hakemassa se sieltä. Myöhempänä aikana sitten. Nyt me voidaan niinku seurata tälle reaaliaikaisesti. Eli täällä näkyy A140, A246. Mut yksi prisoner on myös kuollut, eli se on huono juttu. Niitä ei saisi kuolla yhtään nyt enempää. Ai vitsi, toi on vaarallinen otus. Sitä söi kaiken terveyden multa kerralla. Ja sitten sinne meni sitten loputkin siitä. Hei, ja me ollaan taas täällä. Voi ei. Tämä on kyllä todellinen äkkikuolemien niin kuin mestaripeli tää. Okei, nyt mä tallennan tänne, että me ollaan täällä. Ja nyt sitten täällä lukee A140, A249. Ja nyt. Joo, nyt täällä lukee 47. Eli me tapettiin 12 A2 näköjään. Mut niitä on siis täällä vielä 47 ja toisenlaisiakin on vielä 40. Eli huhhuh. Tässähän pitää nyt kyllä ihan sitten kunnolla tehdä töitä, että me saadaan kaikki nämä allut täältä siivottua pois. No, tuolta tulee seuraava. No alienin osasetkin näköjään vielä sattuu muhun. No ne on tietysti hapokkaita yksilöitä, niin se johtuu siitä. Ei, toi tappoi yhden vangin. Se ei myöskään ole hyväksi, koska sitten tää peli päättyy, jos ne vangit päättyy. Miltäs tää näyttää? Vankeja enää 11 jäljellä. Ai. Älä koske niihin vankeihin nyt siellä. Enkin alluke. No vangitkin vois myös vähän niinku pikkasen yrittää väistää kenties. Niinku tyhmyydestä sakotetaan täällä tässä kyllä ympäristössä. Okei, nyt A2 on enää 30 jäljellä, eli kyllähän tää nyt tää etenee, tää siivoo suurakka pikkuhiljaa, mutta miten periaatteessa riittääkö se vaan, että mä menen edestakaisin täällä, kun tää peli koko ajan generoi uudelleen sitä, että mistä niitä, mitä tuleekin niin kuin tuolta ruudun ulkopuolelta, niin riippumatta siitä, missä mä varsinaisesti olen tässä pelissä. Tässä vaan löytää ehkä semmonen juttu, missä olisi niinku
Ai ai ai, tuolla on... Mis niinku mahdollisimman vähän noi vangit spawnais noiden allujen luokse. Ahaa, ja this time not so lucky, voi vittiat. Nyt on taas kuolema pikkasen liian lähellä. Se lähin lääkärilaukku oli siellä kilometrin päässä jossain ihme... Mikä lienee ilmastointikäytävä olikaan. Ai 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 ai, että tähän on pitänyt mallintaa toi alienin hapokkuuskin vielä, niin se on kyllä tietysti kiva yksityiskohta, mutta ei sit kuitenkaan ihan niin kiva yksityiskohta käytännössä. Niin, nyt niitä saa ihan kunnolla hoideltua pois päiviltä. Tällainen taas välillä. Nice. Ehkä me vielä päästään tästä pelistä eteenpäin. Nyt on 17, mutta B:tä on enää 9. Ai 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 ai. Tyhmät vangit nyt ei... Niiden pitäisi ikään kuin yrittää vältellä noita alieneita eikä juosta niiden syliin koko ajan. I'm not so lucky. Oh, bidi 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 bidi. No niin, tuolta kuoli taas yksi vanki. Ota nyt, jos mä painan F5, mä voin ladata ton pelin tallentajan uudelleen. Älä nyt tapa sitä tyyppiä. Helvetti viekään. Okei. Okay. Joka kerta kun on saanut yhden allon tapettua, niin tallennus. Liian hapokasta, liian hapokasta. Yes. Hyvä. Kolme vähemmän taas. No niin, ja sieltä tuli sitten viimeinen oli liikaa. Mm.
Yes. No niin, no niin, vieläks teitä monta on täällä? Tulkaa nyt sieltä kaikki. Saatiin pelastettua toi. Vähän saatiin taas happoa silmille, mutta nyt, no, vielä ollaan elossa. Vielä ollaan kumminkin elossa. Jokainen loppu täältä. Saanko meidän mennä etsimään nyt toisaalta lisää vai? Tulee vaan ihmisiä vastaan. Tuolla on yksi. Taas yksi vähemmän. Miltäs tää nyt näyttää? 8. 8 pitäisi vielä saada. Ja yhtään vankia ei ole kuollut sillä aikaa. Okei, hyvä. Hyvä. Mä sen mietin, että missä noita huggereita... Onks niitä niissä nesteissä sit edelleen? Niin kun, tuleeks niitä sieltä vai mistä? Niin mitä noi A1-set on, jos ne on A2-sia? Onks ne sit niitä isoja möllejä vai? Nyt niitä tulee sitten joka suunnasta. Vitsi, kun ettei sosu siihen. Viru vieköön! Noni, huhu. Okei. Okay. Tallennus. 4 enää. No niin, ja happosade tuli sieltä. Happohyökkäys. Apua, hei, onks toi pienempi? Sillä ei vaan päätä jostain syystä. Se oli ihan päätön ja hännätön alieni. Ja tuolta tulee vielä yksi. 0. Okei. Okay. Nice. Vihdoinkin. Eli tota... Nyt näitä ei sitten pitäisi tulla ilmeisesti enempää, eli pitäisikö mennä johonkin toiseen osastoon tässä tukikohdassa, että me löydettäisiin noita muita A1-sia ja H-kirjaimia, eli huggereita. Hmm. Olisikohan niitä huggereita, jos me mennään tonne esimerkiksi? Mikähän avain siihen taas käy? No ei toi ainakaan. Koneen. Tää on nyt taas tää hemmetin tuulikaappi. Eiks täällä ollut mitään alienien nestiä, mistä olisi voinut käydä katsomassa niitä huggereita? Tai olisiko täällä ollut lääkärilaukkua, jossa ei vissiin. Hmm. Mites tää sanoo tää kartta, että... Joo, täällä ei ollut mitään nestiä tällä tasolla, eli meidän pitää mennä jonnekin toiseen paikkaan löytääksemme se. Mennä tuon Air Duct B:n kautta sitten.
Ja tää oli kohtuullisen helppo, mutta eiköhän me tääkin osata vielä mokata tässä. Tosta piti mennä. Ja... Ei mokattu tällä kertaa. Okei, eli nyt me ollaan... Milläs tasolla me nyt ollaan? Level 1. Joo, ja täällä tulee hookereita. Okei. Eli täällä me voidaan nyt sitten käydä harventamassa ne yksilöt. Tallenna taas nyt sitten taas tähän paikkaan. Ne on vaan inhottavan nopeita otuksia. Tuolla on nyt yksi. Yes. Mutta otetaan taas toi kartta käyttöön, niin me voidaan tehdä vähän laskentaa, että mikä tää kannan, kuinka tää kannan harvennus etenee. Eli huggereita on peräti 56 ja ne pitäisi kaikki käydä harventamassa nyt sitten. Täällä on ovi kiinni, mutta sillä ei ole niin väliä, koska sillä ei ole väliä, missä osastossa me ollaan tässä näin tätä kenttää, kunhan niitä vaan spawnautuisi niin kuin itsestään. Voi olla, että mä voin vaan niin kuin itse asiassa vaan seisoskella tässä näin ja odotella, että niitä tulee. Ja sieltähän niitä tuleekin. Ei. Eli jos mä vaan venäilen tässä ja kattelen, niin tuleeks ne mun luokki? Ei, tässä nyt tulee vaan noita ukkeleita. Me ei haluta ukkeleita. Ei ukkeleita, vaan hukkereita. Tuolla on yksi. Ja kaksikin. Mutta yksi hukkeri meni tonne seinän sisälle. Se ei sieltä pääse kyllä nyt. Kato nyt. Se on jumissa. Nyt se pääsi pois sieltä. Nälkyt 9 jäljellä. 48, 47, 46, 45, 40, 44, 43, ai ai, yksi vankipuoli siellä, 42. Näkyy 1 40. Moi. Olkit 9 38. 37. 36. Viisi. En mä tiedä kenen mielestä tää oli hyvä pelimekaniikka, mutta tämmönen tää peli nyt on. Nää pitää vaan kaikki nirhata erikseen ennen kuin tässä pääsee eteenpäin.
Missä sinä nyt oikein luurailee? Palo yksi. Tyhmä äijä juoksee taas ihan suoraa päätä niin kuin niiden syliin suorastaan. Se haluaakin syleilyyn hugattavaksi. Ja no niin, nyt mä tein itse saman jutun, mistä mä just kritisoin toista tyyppiä. Kohe joukkokokous täällä nyt taas. Älkää juosko niihin huggereihin. Mä en voi niinku, tiedätkö, pelastaa teitä, jos te teette niinku tolla tavalla. Tää ei selvästikään ole hyvä paikka. Tänne muodostuu hirveä härdelli. Äskeinen paikka oli parempi ehkä. Metsästyspaikka. Niin. Hukkereita 30 vielä pitäisi hoidella. Neljä vissiin. Vähän tässä joku... Mä en ymmärrä, miksi niin kuin toi ääni tekee tollaista outoutta. Eli olisikohan tässä joku priority, minkä voi asettaa korkeammaksi kenties. Priority tuolla. Above normal. Highest. Jos mä laitan high priority... Okei, se ei itse asiassa parantanut tätä asiaa. Kokeillaan normal. No, en mä tiedä. Okei, nyt saatiin ihan kunnolla näitä harvennettua. Shift F5-säkkiä. Okei, huggereita 21, prisonereja 8. Kahdeksantoista, seitsemäntoista. No vitsi, tuolla kuoli taas yksi kaveri. 16, 15. Neljätoista. Kolmetoista. 12, 11. Kymmenen. Ei vittu, tuolla kuoli taas yksi kaveri. Niitä ei saisi kuolla noin paljon, koska tai vaiheessa se tulee ongelmaksi meille. Prisonereja 7, hukkereita 9. Kahdeksan. Seitsemän. Kuusi.
Siis. Neljä. Kolme. Kaksi. Yksi. Nyt se viimeinen on tuolla kadun toisella puolella. Ei. Etsitään tuolta. No niin, nolla. Olisiko se nyt siinä kaikki hookerit sitten? Yes. Eli eguja nolla, huggereita nolla, alien kakkosia nolla. Eli nyt on tämmösiä mystisiä alien ykkösiä vielä sitten. Ja onkohan ne todellakin niitä isoja möllejä sitten? Niitähän löytyy jostain muualta sitten. Eli meidän pitää nyt mennä etsimään niitä sitten vielä jostakin. Jostakin, joka oli sellainen meistä kuin... olisiko se ollut se surface vai mikähän se oli? Taisi olla se surface. Niin miten me päästään surfaceen? Joko AirDuct D tai AirDuct A? Eli... AirDuct A. Sinne pääsi level ykkösestä. Level ykkönen oli taas... sellainen kuin sellainen tää mikä me ollaan just nyt näkemässä edessämme, eli joo, eli meidän pitää jatkaa tänne sitten. Okei, homma etenee pikkuhiljaa. Mikähän kortti tähän nyt sitten taas kävi? Noin. En päästään siitä jatkaa tänne. Eikö tää oli taas tää nesti? Joo, tää oli väärä paikka. Tää oli se oikea paikka. Tähän käy taas totta kai eri kortti. Aina kortit hukassa. Tää on ihan niinku tosi maailma. No niin. Ja nyt sitten taas täällä pitäisi yrittää välttää silputuksi tulemista. Mitenhän tässä sähjärjestyksessä näitä nyt piti taas painella näitä nappeja? Tuolla on kuolema luultavasti tulossa. Tää on ollut oikea ratkaisu. Joo. Ihmeellistä mölyä pitää nyt kyllä toi musiikki. Mä en tiedä mistä se johtuu. Miksi toi emulaattori nyt sekoilee mulle jotain? Okei, täällä on nyt tosi pahoja alluja. Ja ne tappo heti yhden tyypin. Helvetti vieläkään. Mutta nää olis nyt viimeiset allut sitten sen kuningattaren lisäksi, mitkä pitäisi mun saada hengiltä. Vitsi, mikä itsemurhakandidaatti, näetkö toikin? Toi juoksi suoraan ton ison allun syliin. Se oli vaan silleen, hei, moi! Moi, kaveri! Olisikohan täällä jotain niinku... täältä ei löydy edes mitään terveyssiteitä mistään. Ai, ja sehän on sitten taas niinku, sitten käy noin hyvin nopeasti. No nyt se taas kuoli tuolla toi kaveri. Eikö mä voi säästää tätä kuolemalta millään? Hei, stop killing people!
Don't kill person. En mä kerkeä sitä pelastaa. Se on väistämättä kuolemanova. Kyllä se nyt vaan taas kuoli. Vai. Eli... A1 on 38, eli mun pitäisi 38 tollaista mölliä saada nyt hengiltä. Mutta mä ilmeisesti en saanut. Nope, 38. Kolmekymmentäseitsemän. 36. Jätä se rauhaa. Tää tallentaa. Tallennetaan se eri paikkaan välillä. 31. Kolmekymmentä. 29. 28. 27. 26, 25. Mitä nyt taas? No, mikä se nyt latas siellä? Eli... 28. No joo. Ai ai. Noniin. Niin, nyt ollaan taas 26... 20... Piru vieköön! 28. Mää! Mää! 27. 26. Tallennus. 25. 24. Tässä voi harjoitella samalla laskemista. Tää on laskemisen opetusohjelma nyt. 24. 23. 22. 21.
20. Yhdeksän toista. Kahdeksan toista. Seitsemän toista. Kuusitoista. 15. 14. 13. 12. 11. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Hetkonen, kuoliko tuossa nyt helvetisti jengiä vai näinkö mä väärin? Meillä on enää 4 vankia jäljellä, mutta enää 2 A1. No, ehkä me pärjätään 4 vangilla. Okei. Ja nyt tuolla yksi vanki. No niin, nyt se tappaa taas yhden. Mä en enää tiedä, mikä tässä on totta. 0. Yes, 6 vankia. Eiku yksi on vielä. Yksi A1 on jossain. Missä yksi ykkönen, missä yksi A1 luurailet? Siellähän sinä olet. Vitsit! Nyt tää ei suostunutkaan sitä ampumaan sitä. Se varmaan latas vaihto lipasta tai jotain. No nyt on taas vielä yksi on jossain odottelemassa. Siellä, sinä oot viimeinen. Ja sinä oot viimeinen ja sinä myös tapois, mutta taas kertaalleen. Piru vieköön, viimeinen ei anna periksi. Se ei anna periksi todellakaan. Se on päättänyt tapella viimeiseen alluun. Okei, tapellaan sen kanssa jossain muualla, jos se tulisi täältä vastaan. Sen olisi vähän joku kivempi. No niin, tuollahan se on. Jätän nyt se kaveri rauhaan. Ei voi olla totta. Miten voi olla nyt näin vaikea saada toi vika hengiltä? No niin, nyt. Osun nyt siihen. I'll try and lure the queen into the containment chamber. Vihdoinkin. Don't try it, Ripley. It's too dangerous. Ihan niinku tää ei olisi ollut dangerous tähän mennessä. Tähän nyt on piece of cake.
Maybe I can push it into the furnace with the tram car. All right. Eli nyt sitten on homma sellainen, että meidän pitää päästä sinne, missä on se järjestelmä. Nyt täällä pitäisi olla ihan turvallista liikuskella muuten, paitsi että sit niissä helvetin ilmastointikäytävissä odottelee edelleen äkkikuolemat. Mutta. Mihinkäs me nyt piti mennä täältä sitten? Tää oli surfase. Täältä pääsee air duct A:han ja air duct D:hen. Ja meidän piti päästä semmoiseen paikkaan kuin level 3. Ja sinne pääsee air duct B:n tai C:n kautta. No mitenkäs pääsee air duct C:hen? C-hän pääsee level 3 tai level 2, B-hän pääsee level 1. Meidän pitäisi päästä varmaan level 2 sitten. Ja surfacesta on sitten niin kuin pääsy. Air duct A. Eli varmaan meidän pitäisi mennä air duct A:han nyt sitten. Olisiko se nyt sitten järkevä juttu? Mikähän tässä nyt piti olla taas tää systeemi, eli tulo ensin tää. En mä tiedä. Onko se näin ollut? Tää kuulostaisi todennäköiseltä. Okei. Nyt me ollaan täällä. Nyt täällä ei enää varmaan tarvi varoa tosiaan alluja sitten, että näiden pitäisi olla puhtaita näiden ikään kuin näiden alueiden alienien ikävästä vaikutuksesta. Toi olisi nyt varmaan sitten se, mistä me päästään jatkamaan johonkin toiseen suuntaan. Toivottavasti. Ja tää oli taas tää meistä. Ja mitenkäs täältä päästiin nyt sitten yhtään mihinkään? Tää oli umpikuja. Tää on taas tää helvetin kone. How to deal with this shit? Oliko se, tosta piti painaa? Tosta piti painaa. Ehkä. Tosta piti mahdollisesti painaa. Joo, ja sit tosta tonne ei pitänyt mennä. Piti mennä takaisin päin.
olisiko se ollut näin? Ei välttämättä. Mistä toi nyt on yhden sai pois päältä? Se on edelleen tuolla. Ilmeisesti mun sitten ei pitänyt tehdä tota, vaan mun piti... Niin kuin mitä hittoa? Mitä hittoa mun piti tehdä? Tää on nyt näin päin. Ja siellä oli sitten sähköjohdot avonaisena. Perkele viekää. En mä tiedä. Tosta piti painaa ehkä. Ei. Oliko se sit... Tosta toi menee nyt uuteen suuntaan. Ja nyt me päästään täältä jatkamaan, joo. Pitiköhän tollakin tehdä jotain? En mä tiedä. Olisiko toi ollut tarpeeksi riittävä juttu? No nyt tuolla on tommonen surmanloukku. Vitsit, mä en enää pysy perässä tässä yhtään, että mitä pitää painaa missäkin. Tossa tulee nyt kuolemaa vaan. Mitä nämä eri napit edes tekee? Tostakin tulee kuolemaa. Hetkonen nyt. Täältäkös me päästään? Täällä me päästään. Vihdoinkin. Joo, eli... Täältä me päästiin nyt vihdoinkin tänne takaisin sitten, ja... Nyt mä en enää edes muista, mihin me oltiin menossa. Meidän piti etsiä se mesta. Onks tää se? Tämähän on se mesta. Oh shit! Tuolla se on, iso allu. Kaikkien allujen kuningatar. Tulepas sinä nyt sieltä sitten. Nyt se tulee jo täältä taas. Meidän pitäisi nyt jotenkin houkutella se tonne puristimeen. Fucking hell. Puristin on tuolla. Tossa on tuollainen nappi. Hetkonen nytten. Tää oli nyt väärä ratkaisu. Pitää kai juosta vaan. Ei, tääkin oli väärä ratkaisu. Tässä painaa tuota nappia, että toi lähtee käyntiin toi systeemi. Okei, nyt se hiljalleen mennä. Nyt mun pitäisi houkutella toi allu jotenkin tohon kohdalle, että se niinku menisi tonne. Ei, nyt se on tuolla. Nyt se onkin taas tuolla, koska tää peli aina arpoo sen sijainen. Helvetti vieköön. Tehän tää nyt olisi tarkoitus pelata. Tää kohtaa. Se tulee aina vaan sieltä vastaan, vaikka menis minne. Nyt se on jo tässä se juttu, eli se pitäis jotenkin se... Ei tän näin päin pitänyt nyt mennä. Sun piti olla tuolla ton edessä. Nyt mä oon jumissa täällä. Nyt se vaan hilluu tuolla toi allu. Your mission is over. Eli... Kokeillaan uudelleen laittaa toi nyt käyntiin.
No niin, nyt se Allu olisi tossa noin. Tuu tänne vaan, Allu. Joo. Tuu tänne. Tule. Tule, tänne näin, mä olen täällä näin. Come on, kill me, do it now! Ei, nyt se on taas tuolla väärällä puolella. Tänne näin. No niin, yes. Nyt tule tänne. Ei se alieni edes voi kävellä tosta noin, helvetti viekään. En minä tiedä, mä menen itse tänne laavaan. Ei edes sitä voi tehdä. Mutta ei pysähty koko toi systeemi. Nyt se menee toiseen suuntaan. Voiko sen työntää tuonne toiseen suuntaan väliin? Onko sillä väliä? Jos toi työntäisikin sen tuonne jonnekin varastoon tai jotain. En mä tiedä. Allu, tule tänne. Täällä olisi herkullinen saalis nyt odottamassa, mutta ei se tunnu välittävän tästä saalista yhtään mitään. Se niinku menee miten sattuu. Kokeillaan nyt uudelleen tätä tästä kohdasta alkaen. Missä Allu? No niin, Allu, tule Allu. Allu, tse. Tse, Allu, älä tapa nyt ihmisiä siellä, kun tule tänne nyt. Piru! Se oli jo lähellä, se oli melkein siinä oikealla kohdalla. No niin, täällä ollaan, tule tänne. Tule tänne sieltä. No niin, yes. No nyt sitä pitäisi vaan saada se pysymään tossa niin kauan. Ei, älä nyt poistu sieltä, ei! Olisiko se tässä? Nyt se ei pääse liikkumaan. Älä tule sieltä pois. Pysy täällä vaan. Noniin. Oot täällä vaan. Yes, nyt se onnistuu. Yes, se tulee sieltä. Ai, sinne meni kuule sulaan limaan. With the queen dead, I can get off this planet. I'll get back to the EEV. Okei, nyt mä oonkin yhtäkkiä täällä. Mutta Nyt mulla ei oo niitä tarvittavia juttuja. Eli... Eli Mun olisi sittenkin pitänyt hakea sieltä se juttu ennen sitä, mutta katsotaan nyt sitten mitä täällä tapahtuu. Voinko mä jos mä otan nyt ton Bishopin pään, niin mitä se sanoo? Ei vieläkään sano yhtään mitään. No hiljaa vain. Ja täällä on nyt toi blowtorch. Joo, mä jätin sen blowtorchin tänne aikaisemmin. No jos mä jätän ton kartan tähän näin, koska mä en tarvitse sitä. Ainakaan. Mä tiedän varmuudella, että mä en enää tarvitse sitä, koska mä oon tappanut kaikki allut nyt mulla on paremmat kartat tuolla muualla. Okei. Eli nyt mun pitää vielä kerran mun pitää häipyä täältä. Ja löytää nyt se toolkitti. Ja se toolkitin mä jätin sinne jonnekin. Toivottavasti mä löydän sen vielä nyt sitten. Eli tää peli kivasti teleportas mut takas tonne EEVlle, mut se olisi voinut sit myös niin kun teleportata mulle sen ne työkalut käteen. Koska siitä ei ollut paljon apua. Eli pitääks mun vielä kävellä tää sama reitti uudelleen? Ilmeisestikin. Eli... Mitenhän tää homma nyt meni?
Allu joka tapauksessa on nyt pudotettu tonne liejuun tai sulaan metalliin. Se ei sieltä tule enää nousemaan, toivottavasti. Ja täällä piti tehdä joku tämmönen temppu. Nyt me ollaan taas täällä. Ihan turhaan meidän pitää nyt tehdä tää reitti uudelleen. Mun olisi pitänyt vaan hakea se toolkitti ennen kuin mä tappelin sen Queenin kanssa, mutta no. Nyt kävi tällä tavalla. Nyt sitten kun pitäisi vielä muistaa, että mikähän täällä mahtoi olla se oikea etenemisjärjestys. Ei, pakko katsoa karttaa taas. Eli tää on sellainen kun level mikä? Tää on level 1. Täältä pääsee Erdakt B:hen ja Erdakt A:han. Ja Erdakt B oli taas se oli taas tämmönen ja sieltä pääsee level 2 ja level 2 taas oli tollanen. Mihin mun pitäisi päästä on level 3, missä mä olin äsken, mistä mut teleportattiin pois hittoviäköön. Eli mun piti päästä nyt taas, joo, Erdakt B:n kautta pääsee sinne ja täältä pääsee Erdakt B:hen. Okei, hyvä. Selvä. Selvä juttu. Eli tänne. Ja täällä taas sitten piti painella nappuloita. Hetkonen nyt me ollaan kyllä täällä level 2. Mitenkäs tää nyt hitto viekö toimii? Onks toi nyt joku eri Erdakti sitten taas kuitenkin? Okei, no mut siis nyt me ollaan kuitenkin täällä. Täältä pääsee C:hen ja B:hen. Okei, miten mä pääsen Erdakt C:hen? Se on sitten level 2:sta level 3:een. Ja nyt me ollaan level 2:ssa, eiks niin? Tää on level 2, joo. Erdakt C, eli se on sit varmaan toi tuolla. Ihan turhaa työtä. Oltaisiin voitu jo olla tämän pelin loppudemossa tässä vaiheessa, mutta näköjään se päätti nyt tehdä vielä tämmöisen yhden ikävän källin tähän loppuun. Koska me ei olla nähty tätä kenttää vielä tarpeeksi monta kertaa, niin meidän pitää nähdä se nyt vielä kerran tässä näin. Ja jälleen kerran ehkä kuolla pari kertaa tässä hommassa. Ja painella nyt näitä nappeja ihan miten sattuu ja toivoa, että me muistettaisiin tällä kertaa, että missä järjestyksessä niitä pitää painaa. Mä kyllä sitä vieläkään muista, mutta katsotaan. Eikö se ollut jotenkin näin? Mm.
Sitten tosta napista piti painaa. Ja sitten vielä uudelleen tosta. Joko mä nyt muistan tän ulkoa tän homman? En, tässä oli vielä joku mitä piti tehdä. Mutta miten? Ja miksi? Toi sulki ton. Tästä päästään tänne ja... Halleluja, halleluja. Nyt me ollaan oikeassa osoitteessa vissiinkin. Täällähän me hoideltiin se kuningatar äsken pois päiviltä, eikö totta? Joo, tässä on nämä raiteet ja tänne jonnekin me jätin sen toolkitin, mikä me tarvitaan ton avaruusaluksen fiksaamiseen vielä. Ei ollut täällä. Vaan se on täällä. No niin, ja siitä otetaan nyt sitten se mukaan vielä. Eli nyt meillä on sekä tämä irtopää että tämä toolkit. Ja nämä on ne kaksi esinettä, mitkä me tarvitaan sen aluksen korjaamiseen. Ja nyt, Herra Jeesus, me lähdemme pois tältä planeetalta. Emmekä katso enää taakse. Tämä oli vähän mälsä planeetta, täytyy sanoa. Mä kyllä pidän tästä pelistä, mutta hieman taas epäreiluja ehkä juttuja tässä on kyllä. Toxic waste. Tän voi laittaa kulkemaan täällä taas, sille ei ole niin väliä enää. Mutta nyt meidän pitäisi sitten päätellä, että miten me päästään sinne surfaseen takaisin. Ja nyt me ollaan tällä tasolla, niin tää on level 3, niin täältä me päästään sekä Erdakt C-hen että B-hen. Ja surfaseen me päästään D:n ja A:n kautta, eli kumpikin on väärä. Mihinkäs Erdakt C:stä pääsee sitten? C:stä pääsee level 2:lle, niin kuin me oltiin äsken. A:sta pääsee level 1:lle. Eli onko kakkosesta vai ykkösestä helpompi päästä surfaseen? Level 1. En mä tiedä. Mennään Erdakt B ja katsotaan mihin sieltä pääsee. Eli löytyy tuolta. Se on tämä. Ja niin se oli taas tää hakaristin muotoinen ikävä paikka. No mitenkäs tää homma nyt sitten taas toimii? Tää oli siis Erdakt B, niin katsotaan nyt sitten tän kartta. Voi tää ei se oo Erdakt B, mitä helvettiä? On niin hukassa tän saatanan sokkelon kanssa. Mikä Erdakti tää nyt on? Tää on sellainen kun... Tää on Erdakt E. Tässä on vielä E ja B, jotka näyttää ihan samalta pikselimössöltä. Vitsi näitä karttoja. Eli tällä pääsee vain alien nestiin, eli tää on ihan turha paikka. Ei meidän tänne kannata mennä. Eli meidän pitää nyt mennä sit vaan takaisinpäin. Sieltä mistä tultiinkin. Eli tänne. No niin, ja nyt meidän pitää käydä tää takaisinpäin. Eli tää on taas sellainen kuin Erdakt C. Ja tässä meidän piti eka laittaa nää pois päältä. Tai toisinpäin.
Ja sitten kuvalla näköjään. Sitten tää noin pois päältä. Okei. Nyt me ollaan siis missä levelissä me nyt taas ollaan? Level 2 on semmonen kuin level 2 ja nyt täältä pääsee C:hen ja B:hen. C:stä me just tultiin, eli B on silloin oikea ratkaisu väistämättä todennäköisesti. Se taas löytyy täältä. Joo, tää oli tää helpoin näistä jutuista. Jossa me silti osataan aina mennä väärään suuntaan. Ja täällä me päästään nyt tänne level jonnekin, en muista minne, mutta sit täältä me päästään sinne surfaselle. Tää on varmaan level 1, joo. Ja me tultiin tuolta. Eli sitten Air Duct A olisi varmasti se, mihin meidän kuuluu mennä. Ja ilman tuota teleporttausta, niin tosiaan tää olisi käynyt paljon nopeammin. Ai ai ai. Mutta tää oli nyt ihan turha tämmönen kiertoajelu tässä näin. Ja tässä piti taas vaihtaa avainta. No, ei pois. Miten nämä vangit liikkuu oikeasti täällä planeetalla? Niin kuin joutuuko ne joka kerralla menemään näiden helvetin koneiden läpi, kun ne haluaa päästä vaan niin kuin paikasta A paikkaan B täällä? Ilmeisesti. Mitähän tämäkin nyt oikein mahtu toimia? Olikohan se näin? Joo. Täältä vielä toi nappi. Mun pitää mennä nyt sairastuvalle. Mun pitää ensin niinku kiertää nämä kilometrin pituiset ilmastointikanavat ennen kuin mä pääsen sinne. Joo. Mä käyn hakee pyykit koneesta. Joo, oota. Mä saatan kyllä silppuuntua tässä matkan varrella, mutta... Okei, eli hetkinen nyt. Nyt me ollaan surfaces. Joo. Nyt se tapahtuu. Nyt. Siis täällä oli ulko-ovi. Ulko-ovi tässä toimistossa ja nyt me ollaan täällä mukavasti merenrannalla, täällä merenrantamaisemissa ja täältä löytyy nyt sitten tämä meidän avaruusalus, joka on crash landannut tänne eli pakko laskeutunut ja täällä jengi vaan viettää beachilomaa. Niillähän ei ole enää mitään hätää, mä oon jo fiksannut niiden kaikki huolet, mutta nyt mun pitää vaan niinku poistua täältä vielä. Ja nyt mulla on... Mikä? Toolkitti. Nyt kuuluu blup. Ehkä. Sitten bishoppi pää. Yes! Bishop comes around! Ah! Hi Ripley, how are you? I like your new haircut, sanoo bishoppi. Sillä on vähän aivot tullut ulos. It's lucky you found me because I can help you operate the EEV launch. No, lucky me, indeed. Mitä? Niin?
Eikö se nyt vieläkään lähtenyt käyntiin? Uusi yritys. Noniin. Using Bishop linked up to the EV computer, the controls are now online. You set the coordinates for Gateway Station and settle back into hypersleep. Nyt mä odotan tosi hienoa loppudemoa. Yes, siinä se on. Se nousi suoraan avaruuteen vaan tolleen. Pikkasen hitaasti, mutta parempi kuin ei mitään. Noniin, facehookereita tapettu 92 toi numero on, warrioreita 50, aliensseja 42, munia 17, Queen killed, yes. Prisoners alive, 05. Aika vähän, mutta no joo, enemmän kuin elokuvassa kuitenkin. EV liftoff, yes. Tries remaining, 0. Total score on 3, 5, 1, 8, 0, 0. Se oli sitten meidän pistemäärä tällä kertaa. Ja parempi kuin ei mitään, täytyy sanoa, että ilmeisesti tän olisi sitten voinut päästä läpi myös sitten tappamatta tota Queenia, että mä olisin jättänyt sen ison allun vaan sitten niiden vankien kiusaksi sinne tai jotain, tai sitten että en mä tiedä, tai sitten että mä en olisi niin kuin, olisiko se voinut mahdollista, en mä tiedä, koska miksi tuossa sitten muuten olisi toi loppujuttu, mutta me nyt kuitenkin tehtiin kaikkemme näiden pahaisten vankien puolesta ja loppu oli huomattavasti onnellisempi kuin Alien 3 elokuvan oikea lopetus, jossa siis Ripley itse on infektoitunut noiden facehookerien takia ja kuolee sitten, uhraa itsensä siellä metallikylvyssä pelastaakseen sitten ihmiskunnan ja estääkseen tuon alienien pääsyn tuonne Weyland-Yutani-korporaation käsiin. Mutta tässä revisionistisessa historiassa sitten Ripley lähtikin tuolla pelastusaluksellaan vain kivasti tuonne takaisin avaruuteen ja kotiin lähti sitten mukavasti Gateway-asemalle maapallon kiertoradalle. Okei, no mutta se oli tällainen show ja saadaanko meidän lopputekstit tässä vai alkaaks tää vaan alusta nyt sitten? Hyvät musiikit tässä kyllä oli. Tykkäsin. Joo, ei tää alkaa vaan sitten näköjään ihan suoraan alusta. Tähän ei ollut mitään lopputekstejäkään tehty. Eli siellä se taas on sitten vankisellissään tai sairastuvalta heräilee. Okei, no mutta siis tän oli tehnyt BITS Entertainment muistaakseni ja julkaisijana oli sellainen kuin LJN, eli pahamaineinen korporaatio, joka on julkaissut paljon sellaista lisenssipeliroskaa ja Alien 3:sta myös sitten niin kuin on tullut hyvin paljon tällaisia niin kuin eri versioita, joita me olemme tässä muutamia käyneet läpi sanoisin, että tämä nyt edusti niistä parhaimmistoa, että tähän oli kuitenkin vitsitty tehdä ihan oikea peli, jossa on ihan oikeita putseleja ja vähän niin kuin inventaarion hallintaa ja kaikkea tällaista näin. Ilman ohjeita tuo läpipääsy olisi kyllä taas ollut erittäin tuskaista, mistä miinusta, että kauhean intuitiivinen se ei ollut, mutta olipahan nyt tuommoinen kokemus kuitenkin. Ja nyt se on ensimmäistä kertaa elämässä, minäkin olen sen päässyt läpi. Eli voin nyt sitten siirtyä seuraaviin allupeleihin. Ja seuraavassa lähetyksessä voisin veikata, että tulossa on sellainen kuin Aliens A Comic Book Adventure. Mutta täytyy ehkä nyt tältä illalta sitten sanoa teille jälleen, että tervepä terve ja nähdään seuraavassa lähetyksessä jonkin aivan eri asian piirissä. Kiitos jälleen seurasta ja tulevissa lähetyksissä tapaamme täällä Hömppä-kanavalla. Moikka moi!